käyntikortti unelmiesi työpaikkaan. Oikotie-profiili. Laatutakuu on franchising-ketju, joka tukee kiinteistöhuolto- ja siivousyrittäjiään aloitusvaiheessa ja koko yrittämisen ajan. Laatutakuu auttaa yrityksen perustamisessa sekä rahoituksen ja asiakkaiden hankinnassa. Yrittäjä voi jo alkuvaiheessa määritellä yrityksensä koon ja ansiotasonsa. Halutessaan uusi yrittäjä voi myös ostaa valmiin asiakaspohjan. Tehokas koulutusohjelma antaa hyvät työvälineet yrittäjän työhön. Suomen kolmanneksi suurin franchising-ketju ei jätä koskaan yrittäjään yksin. Asiansa tunteva franchising-keskus sekä alueen muut yrittäjät toimivat uuden yrittäjän apuna. Kävimme tapaamassa Laatutakuu omasiivooja yrittäjäpariskuntaa Karita ja Karimia, koska halusimme selvittää, minkä takia he viihtyvät Laatutakuu yrittäjinä niin hyvin. Vuonna 2007 mun mies Karim halusi perustaa oman yrityksen ja mietittiin, että mikä yritys se voisi olla. Ja sitten päädyttiin tähän siivousyrittäjyyteen, kun nähtiin Laatutakuun mainos. Ja hän pyysi minua mukaan tähän hommaan sitten ja innostuin sitten itsekin lähtemään mukaan. Ja aikaisemmin mä oon ollut lähihoitajana ja nyt ollaan 6 vuotta ihan kokopäiväisesti oltu yrittäjinä. Mä pidän mun työstä sen takia, että tää mun työ on monipuolista, tässä tapaa erilaisia ihmisiä ja mulla jää aikaa sitten muuhunkin. Meidän itsemme lisäksi meidän yritys työllistää 2 kokopäiväistä työntekijää ja 3 osa-aikaista työntekijää. Ja kun meidän yritys kuitenkin kasvaa koko aika, niin se työvoiman tarvekin myös kasvaa. Mitä suurempi liikevaihto, niin sitä kannattavampaa yritystoiminta Laatutakuu-yrittäjälle on. Kun me aloitettiin Laatutakuu-yrittäjinä, niin Laatutakuulta saatiin valmiit asiakkaat, rahoitus, koulutukset, kirjanpito ja kaikki se tuki, mitä siinä alkutaipaleella tarvittiin. Laatutakuu-yrittäminen on tosi turvallista, koska meidän sopimusasiakkaat takaa meille säännöllisen tulovirran. Minä ja minun siivouskoningatar Karita hoitetaan homma kotiin